Silittelyäkin ja kehua niin voi käyttää vahvisteena. Eli jos koira vaikka vilkaisee meihin päin, niin välillä voi antaa sitä namipalkaa ja välillä taas sitten voi antaa silityksiä siitä palkaksi. Näytetään Russen kanssa, kunhan se katsoo tänne päin. Sillä välin voin sanoa, että mikä siinä on pointtina. Eli se, että mehän usein sohvalla ja kotona paljon silitellään koiraa ja ollaan sen kanssa kontaktissa ja vuorovaikutuksessa. Mutta sitten tosi usein käy niin, että kun mennään ulos, niin kumpikin menee vaan niin kuin omia reittejään, eikä paljon ole kontaktissa toisiinsa. Ja ei se koira myöskään silloin sitten vaikeassa tilanteessa osaa tukeutua ihmiseen, jos ei se ole siihen tottunut, että ihmiseltä saa tukea. Ja kosketus on semmoinen, mikä rauhoittaa eläintä usein. Sellainen lempeä ja hidas kosketus. Niin sitä voi käyttää lenkilläkin sillä tavalla, että koira sitten saa siitä turvaa ja rauhoittuu. Ja voi tosiaan odottaa, että koira oma-aloitteisesti vaikka katsoo meihin päin, niin silloin voi hienosti, onpa hieno, taitava ja näin. Häntä heiluu, kun saa silityksiä. Joo, onpa hieno. Noi, no on hieno. Ai kun olet taitava, olet. Ai kun olet ihana, olet, joo. Ja tällä tavalla voi pitää koiran kanssa yhteyttä yllä ja sitten se alkaa myös enemmän hakeekin sitä kontaktia, koska yhtä lailla se tykkää täällä ulkonakin niistä silityksistä ja kontaktista, kyllä. Noin, hyvä. Sitten voidaan taas jatkaa matkaa ja tätäkin voi tosiaan käyttää vahvisteena, että sit kun se vaikka katsoo meihin päin oma-aloitteisesti, niin ja totta kai se saa myös haistella paljon ja toisten koirien hajuja tutkia. Mutta jotenkin sillä tuolla se ajatus siitä, että me ollaan kuitenkin yhdessä tällä lenkillä, eikä niinku erillään. Noin, hieno! Oi ku taitava! Sitten voi vähän kanssa leikkiä koiran kanssa ihan ilman lelujakin. Joo, näin, tämmönen on kiva kanssa. Vähän niinku ne leikkii keskenäänkin, hyvä, joo. Joo, lava, joo. Joo, no niin, olet hieno. Joo, jatketaan matkaa taas.